I got spike. Miksi mulle heitti spike? Saanko kysyä? Oha, mä unohdin ostaa. Tämä 5 Phoenixiin. Spike down A. One enemy remaining. I got the spike. Oh no! Ei, mä tarvii vaan vartalousua. Cheat. No. Hyvää päivää. Just aloitettiin. Jep. Voidaan spirrona tää. Patsit ne on. Mikä rundi ei mennyt hyvin. That's a joke. Kill mode is default. Kill mode is default. Mä seittänyt puukko, mitä helvettiä mä teen? Meillä on juuri aloitettiin unrated. Aa, no voi paska. Joo. In that case. Mä reportaan sut uhkailusta. Sniff. Sniff. Uhka tappaa kaikki. Tosti Guardianilla roundilla 2. Aha. No mä en oikein spiirrana tätä. Kaksi muuta ei halua speedrunna. Ainakin se... Teis 55 Phoenixi. Mä tein siellä 101. Varmaan hiilas. Joo. Varmaan se... Uuuu, se ampui sitä päähän. Bajana. Ok, speedrunnetaan voittoa. Nice try! Sali. Nice try and success! Miksi? Miksi tää on tollanen? Yes. Mästä vielä elegaan. Phoenixi. Tapaanko kerrankin mä voitin sen fiiliksen. Miks mä en osu päähän ketään? Keijo ylhäällä. Ei oo rampeil. One enemy remaining. Ei oo siellä rampeil. Sä oot niitä spawnin suunnassa. Niitä spawnin. Sä oot spawnin. Ei oo enää siin. Nais. Uiii! Tuo on vaarallista ollut tuo... ylhäällä tuo, mikä toi yhdessä on. Tää nesti. Siellä oli jotain asiaa sulle. Seis. Gun here. Need a drop. Thank you. Tää jostain nyt sieltä. Oho, se oli liian keskittynyt sun... skiniin. Joskus käy. Heikoimmillekin kuin. They're suppressed. Phoenix kuolla. Gotta go. Spike down A. Vittu pylly. I got the spike. Enemy spotted me. One enemy remaining.
Mä en mitään heu, missä toi on. Behind guys. DJ Puller. Vittu! Kisuli vei voitoa tällä kertaa. Miks mä hain sen? Miks mä lähdin hakee sitä? Face your fear! On se. Good job, Exec Sip. As much as this world hurt me, it's mine. And I will kill to defend it. Se haluaa. Mitä se haluaa? Voi toi reisi tönäs mua just kun mä olin ilmassa. No, se on edelleenkin Phoenix. What? Voit joku takaa? Tulee ainakin kaksi. Miten mä en osu tähän? Onks siellä vielä joku siellä takan? One enemy remaining. Mä lataa nimittäin. Mä yhden ampu 6 shottia, sain vittu kun 2 tappoa. Mitä saatana? Okei, 3 tappoa. Mä en ehtinyt plänttäämään. Tää kurkkataa. Tää on kuitenkin se Phoenix. Mikä hakee ton Phoenixin? Okei, okay, mä tuun sinne nyt. Jetti vissi onko se midissi? Ai. Toi minun jetti. Joku joka tappo kekon. You will not kill my ally! Sagi on B:llä, koska se restas keijaa. Okay. No voi vittu. Kuka ei tuu takaa tällä hetkellä? Remaining. Älä juokse pukkakädessä, mitä clearaa mulle edes, kun mä yritin juosta pukkakädessä mopin. No se on tuo toisella puolella. Tää vai muuta ois juossa? Tää nyt on toisen puolen. No ei susta ei tiedä. Listen up! Hey! Kill them before they kill us! Mä voinkin ei, tuosta. Ei kun en mä halukkaan. Mä niin, tää tasapainotu vähän rat. Mä en mä tolle osta. Mä en kekolle osta, jos sä haluat tasapainotaa vähän rahoja. Phoenixin jalkaa. Here we go. No vittu, mun ulti meni vittu siinä. Phoenix edelleen tuu jossain. Ah, Phoenix kuuluu. Mä katson taakke.
One enemy remaining. No, tää takaa. Varmaan voin sitä Phoenixin jalkaan. Kuolis joku. Oikein se ruvettiin speedrunnaa tätä. Yeah. Vittu tätä. Musiikkia. Oi. Phoenix taas se on. Phoenix kuolla. Tarvitsin hiiliä. Meillä ei hiiliä. Fuck. Ei meillä oo hiiliä. Jet revive me. Ei oo tulee mid, on midis. Tulee varmaan kohtaakaan. Varmaan takaisin. Ai! No. Mikä kikkeli? One enemy remaining. Ai vittu Keijo. I got your back. Just, you know, from the front. Need a drop. Thank you. Tällä kertaa se ei ollut siellä. Ai se sun mua päähän. Mä olisin selvinnyt siellä. Miten täällä on vielä tyyppejä? Hakelee on ressiä, mut se käy ehkä hakee opi. Reissi oli kans aa. En tiedä missä se enää. Arvoisi paha jos tulee kitsenistä. Joo. Joku tulee ruusu sun oikea. Ei tulee. Tää on siin. Tulee kitsenistä. No nyt mennään pommille juokse takas, tai räjähtää kohta. I'm out of here. Niin kuin sitä mä tarkoitan, ei susta oikein tiedä. Oi joi joi! What joi. The heck? Nyt tää hemmettä. No insight. Reitsi kävi ottaa mun opin. That is a little bit problematic. Nyt on ihan vitusti täällä. Phoenixi ettekee jo. Joke's over. You're dead. Fight down A. This way. Perfect. I got spike. Grenade. Ah, fuck.
Ocarino. Flashbang. 30 seconds left. Flash. Ai, tu se oli tossa. One enemy yes, remaining. Spike yes. Down A. Ain't got me, I got them whopping. Show me where to go. Vito crap red. Fly. Mä voin heittää puukon. Mä oon feilikin on tässä. Careful here. Yes. Careful here. Wrong buddy out. Body on to last base. Katsot sinne, minne Reini kattoo. Mene nyt vaan sinne. Sinne ei oo mitään. Sinne ei oo mitään. On oikeena saattaa olla. Last round in the half. Last round for the switcho. Get along, what the heck? Suppressing. Enemy suppressed. Fire in the hole. Enemy spotted. Minä olen flasautunut, enkä hippo. Spike down A. Et hyvän flasin. Yes. Mä oon pelattu 11 roundia tälleen. Jep, se vihdoin oli oppinut. Aika rohkeasti tää vaan menee tällä. Yhdellä kunnilla. Still in sight. Vasemmalla on joku. Satchel out. Reloading. 30 seconds left. Down. Last player standing. Toi meidänkin aukossa toi satchel. Clutch. My heart's racing. Switching sides. Aw, I'm surrounded by minha familia. I won't lose. Toi se seurakaveri. Seuraläin. What? Ei täällä. Eikä toi ottaa. Meillä on full nice team meidän puolella. Miten niin?
Kuka meidän pojalle mies? Destroy them again. Ai niin, niin kuin näistä agenteista. Niin. No Keijo. Mies. Tulee Bell. On my way. On my way. Haha, vittu. Yeah, you are a little shit. Match point. I could fight forever, but we should wrap this up. Pam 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 pam. Nyt lähti Harris, miksi? Miksi lähtee tässä vaiheessa? Ei halua hävitä. Saa sitä automaattisesti häviä. Midissä. Saattaa mennä kitcheniin. No, tuli midin kautta ne pelle. Joo, taitaa olla kitchenis. Toaster! Toaster! Spike down, B! Oliks joku toaster? One enemy remaining. Joo, minä. Okei, jos sanoo toaster, se tappo toasteri. Mennäänkö me monsuttaa? Mennään vaan, mä pelaan vieläkin vittu tätä vitun eskalisuunia. Meillä on ollut nää vitun pommit, ihan vittu, kun kellään ei oo mitään muuta kuin tää pommi. Tää vitun juoksupommi. Eli on mennyt. No tässä on 8 minuuttia jäljellä. Kaikilla on ollut tää vitu pommi ihan vitun pitkään. Tää ei vaan lopu, koska kukaan ei saa tappaa. Kaikki vaan... Tää on ihan hirveet. Tää on ihan kauheeta. Ei... No nyt, okei. Okay. Jes, jollain on pistooli. Sekä se ainakaan pussaa. Me speedrunttiin tää oikeesti heti se toka, heti alkaen tokasta roundista. Jep.